3-month score of 864. Men that's it, mycket spännande tycker jag. Vi letar efter den som har starkast boll på arenan. Igår hade vi en kille som heter Fredrik Nyman som hade rekordet på 864 poäng av 1000. Ni hittar många bästa namn och jag har startat mycket som vid Benson Merch i det här spelet som handlar om ut på lånen. Eli nyt etsitään sitä, jolla on voimakkaimmat näpit koko areenassa. Eli tuolla käytävässä just aina ulkoilla voi mennä siihen kohtamisen nykyinen T-paikoja ja hattuja ja muista. Ja siellä saa testata, että onko näppeissä voimaa. Ennätys tähän asti on 864 pistettä puhallasta. Lähettäkää nyt ihmeessä sinne seuran voimakkaille ja käykää se. Taitaa olla ihan ilmasta. Sinne vaan testaamaan.